No niin, morjesta vaan kaikille. On vuoden viimeinen päivä, vuosi vaihtumassa. Niin se vaan on vuosi 2023 paketissa ja on aika siirtää katseet vuodelle 2024. Joten mennäänpä sitten siihen moodiin, että olemme vuodenvaihteessa ja kohti uutta vuotta. Oho, nyt tuli asianmukainen varustus uuteen vuoteen. Elikkä näköjään täällä on nakkipaketti, perunasalaatti ja uuden vuoden tina ja näköjään lyijytön tina. Ja totta kai sitten kauha, millä pääsee tekemään uuden vuoden taikoja. Elikkä ei kun vaan ruvetaan nakin syöntiin ja perunasalaattia ja sitten hieman taikoja. Tästäpä se uuden vuoden vietto alkaa. Se alkaa nakin keitto ja ensimmäisenä tietysti pitää ottaa vettä kattilaan. Tämä on erittäin tärkeä vaihe nakin keitossa, että miten tämän nakin keito aloittaa. Mutta tässäpä pääsette näkemään meikäläisen salaat ja kikat, miten siinä onnistuu. Nyt on ihan runsas kattilallinen vettä. Ensimmäinen juttuhan tässä nakin keitossa on juuri se, että ei tee sitä virhettä, että kun laittaa tämän lieden päälle ja täydelle teholle, niin humpsauttaisi nämä nakit tuonne kylmään veteen. Se on ihan takuuvarma juttu, että silloin tämä nakinkeitto epäonnistuu ihan totaalisesti ja nämä nakit hajoaa ja sitten kaikilla on paha mieli. Tällä kertaa on nakkeena kunnon nakki, eli Snellmanin nakkeja, eli savustettu nakki luonnonkuoressa. Nämä on oikein hyviä nakkeja ja kyllähän kaupoista löytyy moneen lähtöön, mutta itselle on tärkeää aina, että ruokaa omasta maasta, eli on kotimaista nakkia. Mutta mennään nyt niihin käytännön ohjeisiin, miten meikäläinen tekee nakin keiton ja on saanut myöskin tässä hyviä vinkkejä. Eli tosiaan kylmään veteen niitä ei pidä missään nimessä laittaa. Jotkuthan tekee sitten ihan sillä lailla, kun se vesi kiehuu, niin antavat sitten edelleen tuon lieden lämmön jatkua lämpimänä ja tämä kiehuu tämä vesi ja näin edelleen. Mutta siinäkin on omat riskinsä. Mutta meikäläinen tekee sillä lailla tämän nakin keiton, että meikäläinen odottaa, että tämä vesi kiehuu. Ja sitten sen jälkeen, kun se vesi kiehuu, meikäläinen siirtää sen toiselle hellalle. Ja sitten sen jälkeen meikäläinen laittaa ne nakit tuonne lämpimään veteen hautumaan semmoiseksi ainakin 5 minuuttia. Ja sitten otan ne sieltä pois, niin ne on valmiita syötäviä. Ai että. Tässä kun on hyvin aikaa, kun vettä on tuolla kattilassa runsaasti, niin ennen kuin se alkaa kiehua, niin siinä menee omaa aikansa, niin on hyvä hetki sitten valmistautua näihin uuden vuoden taikoihin. Eli meikäläinen on laittanut tuon vettä täyteen ja on aika ryhtyä tekemään uuden vuoden taikoja. Ja katsotaan, mitä tuo tina sitten ennustaa meikäläiselle alkavaan vuoteen. Joo, meikäläinen aloitti nämä uuden vuoden valmistelut tässä uuden vuoden aattona jo näin aamupäivästä, kun illalla on sitten hulinaa ja huisketta. Kiuruvedellä on sitten Ylä-Savon suuri ilotulitus ja Kiuruveden 150 juhlavuoden huipennus. Ja meikäläisellä on vielä sitten tuo uuden vuoden puhe myös ja sen valmistelu on loppu suorallaan. Eli on touhua ja tekemistä tälle päivään, mutta mukavasti näitä on askareita jo mukava aloitella näin aamupäivästä. Ja kohta päästään sitten myöskin tässä tina-hommassa tekemään uuden vuoden taikoja. Ja täällä alkaa näyttää lupaavalta, eli tuo tina alkaa sulaa ja kohta päästään sitten valaamaan uuden vuoden tinat ja katsotaan sitten mitä se meikäläiselle lupaa alkavaan vuoteen. On sitä sen verran taikauskonen, että tämmöinen vanha perinne jatkuu ja tämä on oikein mukava juttu. Nyt se näyttäisi olevan aika hyvällä mallilla tuo tina ja tässä vaiheessa meikäläinen sitten sanoo, että joillakin on omia loitsusanojaan, mutta meikäläinen sanoo vaan, että tulevan vuoden onneksi ja simsalabim. Nyt sitten meikäläinen pääsee onkimaan täältä, että minkälainen murjaani sieltä on tullut niin sanotusti tämä murikka.
Aikamoinen. Eikö se ole semmoinen juttu muuten, että jos tuommoista jännää siplua tulee, niin se lupailee semmoista rahaa. Ainakin näin minä olen joskus kuullut. Tämmöinen möhkäle sieltä tuli. Aika mielenkiintoinen. Jotkuthan tulkitsee aina näitä sitten näitä valettuja tinoja, että mitä nämä ennustaa, mutta aika mielenkiintoinen möhkäle on. Ja tämmöistä siplua. Tulee mieleen ihan niin kuin semmoinen joku puska tai se vähän riippuu myöskin, että miltä kulmalta katsoo. Ja jotkuthan katsovat myöskin varjosta sitten aina, mitä tuo tina ennustaa. Mutta jos sinulla tulee jotakin ajatuksia, että miten tätä tinaa pitäisi tulkita, niin laitapa tuonne kommenttikenttää ajatuksia, että mitä tämä lupaa. On kyllä hyvin mielenkiintoinen. Tämä näyttää semmoiselta aikamoiselta möhkäleiltä. Katsotaan vielä vähän lähempää. Mielenkiintoista. No, tätä voi tässä päivän aikanaan pähkäillä, että mitähän tämä merkitsee nyt alkavasta vuodesta. On aika monenmoista lonkeroja, syheröjä, näin edelleen. Mutta jos sinulla tulee joku ajatus tästä, mitä tästä pitäisi tulkita, niin laitapa kommenttia tulemaan. No niin, ja nyt tämä näyttää jo lupaavalle, eli nakkivesi kiehuu, eli meikäläinen tekee tosiaan niin, että laittaa tuon lieden kiinni. Siirretään tämä toiselle puolelle. Ja sitten meikäläinen pistää ne nakit tuonne 5 minuutiksi. Ja sen jälkeen on valmista. Ja nyt sitten odotellaan kotvanen. Nakit on laitettu tuonne lämpimään vetteen kattilaan. Ja semmoinen 5 minuuttia, niin valmista pitäisi olla. Ja tuosta illan tapahtumasta sen verran, eli tosiaan on Kiuruveden 150-vuotisjuhlavuoden huipennus. Ilotulitus alkaa kello 19 ja ennen sitäkin on ohjelma, eli kello 18 jo niin KK81, eli Kiuruvetinen jääkiekkoseura, aamulypsyareenan joukkue. Sitten on myömässä siellä makkaraa, kahvia ja kaikkea pientä purtavaa. Kannattaa ottaa käteistä mukaan. Ja sitten kello 18.30 on uuden vuoden puhe. Meikäläisellä se on jo aika hyvällä mallilla se puhe. Vielä viime hetken viimeistelyjä ja läpikäyntiä. Ja sitten kello 19 on ilotulitus. Eli kannattaa tulla ajoissa paikalle nauttimaan. Ja viime kerrallakin oli mukavasti porukkaa, niin toivon mukaan tänäänkin nähdään iso porukka sitten paikan päällä nauttimassa vuodenvaihteesta. Nytpä ne nakit on sitten valmiita ja meikäläinen pääsee syömään. Ai, miten herkullisia nakkeja. Se on aina, voisi sanoa, uuden vuoden aaton kohokohta, kun pääsee nakin syöntiin ja perunasalaattia tuosta ja totta kai sinappia. Eihän siitä muuten tule mitään. Voi sanoa, että uusi vuosi on pilalla tai joulu on pilalla, jos ei ole sinappia. Eli tässäpä on sitten meikäläisen kurmein ruoka tälle päivää. Nyt sitten jaksaa iltaan oikein hyvin. Ja tosiaan tässä tämä uuden vuoden tina. Tämä kyllä laittaa miettimään, että mitähän tämä oikein tarkoittaa. Mutta jos sinulla on joku hyvä ajatus tästä, että mitä tämä tarkoittaa tai mitä tämä kenties kuvaa tai mikä viesti tässä tinassa on, niin laita sinne meikäläisen kommenttikenttään ja katsotaan sitten, että minkälainen profeetia siitä oikein tulee. Mutta tämmöisillä ajatuksilla oikein hyvää uutta vuotta kaikille ja nautitaan tästä uuden vuoden aatosta. Pidetään itsestämme ja toisistamme huolta. Ja varsinkin, jos olet liikenteessä, ajellaan siellä varovasti, ei hötkyillä. Ja sitten vielä tietysti, kun ilotulitteita, jos ammutaan, niin muistetaan se, että noudatetaan niitä turvallisuusohjeita, mitä ilotulitusten ampumiseen tarvitaan, niin silloin ei tulisi haavereita. Ja tietysti suojalasit ampujalle. Tämmöisillä ajatuksilla niin palataan juttuun ja oikein mukavaa uutta vuotta.